No Jyrki tässä morjesta. Jatketaan taas näitä tarinoita hot roddingista. Silloin 2000-luvun alussa, kun mä rakensin tämän 46 Buickin ja kävin läpi ton moottorin, niin vähän kunnostin sen lähinnä vakio-osilla, koska näihin ei ole saatavissa mitään. Mutta hot roddingin perusperiaatteisiin kuuluu jatkuva parantaminen, innovointi ja pioneerityö. Ja niin mä sitten innostuin tätä vähän virittämään. Mä rakensin tähän polttoainesuihkutuksen, sekventiaalisen suihkutuksen, suoran sytytyksen ja sitten tuli vielä ProCharger keskipakoahdin. Mutta kun toi on sisuskalultaan vakio toi moottori, niin eihän sitä lopputuloksesta kovin kummonen tullut. Mutta alun perinkin oli ajatus, että mä tässä ensin testaan noita ja rakennan sitten rauhassa irtomoottorista sitten semmoisen kunnollisen. Mä olin silloin 2010-luvun alussa, kun mä tätä rakensin, niin mä olin silloin aktiivinen teambuick.com keskustelufoorumilla, missä oli paljon semmoista porukkaa, jotka oli näitä rakentanut jo kauan sitten ja edelleen olivat innostuneita. Muun muassa Doug Reeve, Jeff Brock, Brian Blake, Gary Hammond. Siinä tuli muutamia nimiä. Oli monia muitakin, nyt ei ensimmäisenä tule mieleen, mutta heiltä saa paljon vinkkejä, vaihdettiin ajatuksia ja tosissaan sitten löysin irtomoottorin, mitä sitten lähtee virittämään. Ja tässä se irtomoottori on, tai se oli pikemminkin vaan moottorilohko, eli alakerta. Näitähän ei Suomessa kauheasti ole, varsinkaan näitä isompia rivikahdeksikoita, eli 320 kuutiotuumaisia Buickin suoria kaseja. Tää löytyi Saranpää Janilta. Mä taisin saada tämän ilmaiseksi. Tässä on semmoinen tarina, että tämä on aikoinaan ollut Katja Bremerin 49 Buick Roadmasterissa ja myöhemmin sitten Saranpää Janin aikana. Tämä alkoi jollakin Ruotsin reissulla kolista, ihan laakerikolina kuului sieltä ja hän nosti sitten tämän pois nokalta ja vaihtoi tilalle Saaralan Kartsan 49 Buickista ylijääneen moottorin, joka on varmaan siinä autossa sitten vielä tänä päivänäkin. Ja tallikaverit oli sitten, kun Jani ei kai ollut kuulunut aikoihin tallille, niin he oli tehnyt semmoisen pienen pilan, että he oli työntäneet tämän ulos vesisateeseen. Tämmöisen ään. Ja käyttäneet sitä tuhkakuppina, jolloin se moottori oli täysin jumissa. Ja mä saan sitten tämän tosissaan hommattua ilmaiseksi Janilta. Muistaakseni yhden männän sai sieltä irti. Kaikki muut joutui hakkaamaan turnalla palasiksi. Se oli niin umpiruostessa tämä moottori. Ja sieltä löytyi tosissaan sitten semmonen. Siellä oli 3 kiertokangen kaulassa oli laakeriliuskat pyörähtänyt ja öljyn imusihti oli täysin luhistunut. Eli se oli siis tukkeutunut se imusihti. Se oli niin likainen toi moottori. Öljythän oli ennen vanhaa ihan surkeita. Ja sitten niitä ei aina muistettu edes vaihtaa kovin usein. Ja se kaikki lika kerääntyi moottoriin. Kun öljyt laski ulos, öljyt oli puhtaat, mutta moottori oli likainen, kun se kuuluisi olla just toisinpäin. Että se lika tulee öljyjen mukana ulos. Ja moottori pysyy puhtaan. Mutta tämmöisen sain hankittua ja
tätä mä sitten aloin tekemään nuoruuden innolla. Ja tässä on kiertokanget muutettu sillä tavalla, kiertokangen yläpäässä on alun perin se on halkaistu se kiertokangen yläpää ja siinä on sitten pultilla kiristys ja männäntapissa on kolo sille pultille ja se ei ole oikein kestävä homma. Tai näin mä ainakin tulkitsen. En tosin tiedä, onko näissä aikoinaan rikottu niitä. Mutta sen mä muutin ja siihen tuli sitten vielä pronssiholkki, eli se muutettiin uivaksi se männäntappi. Sitten tietysti kaikki kiilotettiin ja tehtiin samanpainoisia ja tasapainotettiin. Tämä on sitten Lensun Petri LPS Performancesta tasapainotti ton kampiakselin. Sitten siellä on öljyn kiertoa on muutettu sillä tavalla, että tässä ei ole alun perin minkäänlaista öljysuodatinta. Niin tässä on tehty näin, että täällä on pääöljykanava, menee näin. Tuossa kohtaa on virranjakaja, joka pyörittää öljypumppua, joka painaa öljyä tänne pääöljykanavaan. Niin tässä on tehty nyt niin, että täällä kanavassa sinne on laitettu tulppa tälle välille. Eli öljypumpulta pääkanavaan välille se on tulpattu. Ja mä oon tehnyt tähän kylkeen sitten ulosoton, josta mä otan tämän öljyn ulos. Ja sitten tulee suodatin ja sitten se painetaan takaisin tänne pääöljykanavaan. Tällä tavalla me saadaan koko öljykierto suodatettua. Alun perinhän näissä on ollut 4.9 on ollut sivuvirta öljysuodatin, 4.6 ei ollut minkäänlaista öljysuodatinta. Sitten tämä moottori on porattu aika reippaaseen ylikokoon. Eli tämä on alun perin noin 87 milliä sylinterihalkaisia, nyt se on 92 milliä, eli 3,622 tuumaa. Eli hyvin suuri ylikokoporaus. Ja nuo männät on ihan mittatilauksena tilattu JE:ltä ihan mun speksien mukaan. Ja sitten toi lohkon dekki on oikaistu. Mä yritin päästä nolladekkiin, mutta se taisi jäädä noin männät joku 2-30 alle. Mutta en mä enää sitä sen takia lähde purkamaan ja viemään koneistamolle. Se on ihan hyvä noin. Kanentiivistä tulee olemaan millin paksunen. Siitä tulee ihan hyvä setti. Tää on tosissaan 4.9. 4.9 on moottorin korvakkeet tässä moottorin kyljessä. 4.6 ne oli vielä täällä moottorin päässä. Eli 4.6 siinä tulee aika pitkä väli sille kannatukselle. 4.8 eteenpäin ne on tosissaan tämmöiset. Mä oon kääntänyt tän ylös alasin vaan nyt kyllä tän korvakkeen. Mutta ne on tossa kohtaa. Nokka-akseli. Sen mä tilasin Gary Duttweilerilta. Hän on pitkän linjan rivikasien virittäjä. Hänellä on näistä tietämystä. Hänellä ei ollut silloin, no tästäkin jo 10 vuotta aikaa ylikin. Oli hänen kanssaan puhelimessa. Hänellä ei ole sähköpostia ainakaan silloin ollut. Ja hänen poikansa Gary Duttweiler Junior oli jollain lailla aktiivinen silloin Team Buick-sivustolla myöskin. Ja hänen kauttaan sitten kanssa junailin näitä asioita. Mutta Duttweilerilta tuli nokka-akseli hänen suosittelemilla spekseillä. Se on muistaakseni 226 astetta 050 nostolla. Ja nostoa tulee 0,49 tuumaa. Tosin nyt mun keinuvivuilla se tulee pitkästi yli puoli tuumaa. Ja nyt tuossa moottorissa itse asiassa mä aloin, se piti alun perin tulla vakiokannella. Nyt kun kanttakin ollaan muuttamassa, niin mä vähän lievensin sitä
nokkaukseni imupuolen asteita. Sillä tavalla, että ne on 218. Eli se käytännössä se muuten samalla kuin se Duttweilerin nokka, mutta käyttäen lähtökohtana tämän moottorin mukana tullut alkuperäistä nokkaa, niin se hiottiin suurin piirtein vastaaviin arvoihin, paitsi että imupuolella on vähemmän asteita. Ja se nostohan tietysti, jos käyttää samaa profiiliä, se vähenee samalla kun vähentää asteita. Mutta se on vielä selvittämättä, että mikä se sitten todellisuudessa on se nosto. Eli tämä on nyt porattu. Se on alunperin 5,2 litrainen, tämä on nyt 5,8 litrainen sitten. Eli 355 kuutiotuumainen. Sitten näissä on ongelmana jäähdytys. Ja nyt mulla on semmonen idea, että tuon jäähdytysveden tästä lohkon kyljestä sisään keskeltä. Tässä on kaikkein levein tää sylinterien väli. Yleensä se tulee täältä päästä sisään. Se kiertää koko lohkon mitan ja tulee täältä 8 pytyn ympäriltä. Nousee sylinterikanteen ja sitten se menee taas koko kannen mitan ja tulee sitten kannen päästä ulos. No siinä käy niin, että sinne tulee kuumia pisteitä, sinne tulee jännityksiä ja sitten se kansi on yleensä halki sieltä kohtaa, missä on 2 pakokanavaa vierekkäin. Ja nyt mä oon muuttanut tätä lohkoa niin, että mä oon porannut tänne dekkiin jäähdytysreijät. Eli näiden sylinterin pakokanavat on vierekkäin, eli tohon tulee jäähdytysreikä. Täällä on sama juttu, näiden sylinterien pakokanavat on vierekkäin, tossa on jäähdytysreikä. Ja sitten vielä täällä, tossa välissä on jäähdytysreikä. Tänne ykkössylinterin vieressä pitää olla höyryreikä, että sieltä tulee höyryt pois, se on pakollinen. Ja sitten 8 pytyn ympärille, mä luultavasti tulppaan suurimman osan reistä, mutta jätän yhden. Tuossa onkin tulppa yhdessä reiässä. Mä oon vetänyt niihin kierteet putkikierretulpille. Tää on koneistettu silloin aikoinaan Vantaan moottorikoneistamossa. Jälki on oikein hyvää, mutta toimitusaika ei oo. Se oli tasan vuoden. Vein sen 2012 jouluna. Sain sen pois 2013 jouluna, kun kävin siinä välissä 3 kertaa hoputtamassa. Mutta erittäin hienoa työtä he tekee. Se vaan, että siellä on sitten aina näitä kisaveikkoja, jotka tarvii sen oman koneistuksensa just nyt tai mieluummin eilen. Niin sitten tämmöiset ei-vakioasiakkaat, joilla ei ole niin kiire, niiden tavarat ei tahdo valmistua sitten kovin nopeasti. Sellainen. Mietin, että onkohan tässä vielä jotain muuta mainittavaa. Joo, tuo jäähdytys on yksi parannus, tuo öljynkierto on toinen parannus, ja tämä on tosissaan ylikokoinen. Se kiertokankien muuttaminen uivalle tapille, mä uskon, että se on hyvä parannus. Ja sitten että toi mäntä on tasapäinen, niin se on niin kuin palamistapahtuman kannalta oleellinen upgrade. Tähän on tietysti palannut rahaa tähän, vaikka lohko oli ilmainen, niin tähän on saanut käyttää kyllä aika paljon aikaa. Tässä tuli nyt tämän värinen, voi olla, että tämän värin vielä muutan. Mä en ole ihan varma, tykkääkö mä tästä sävystä. Tähän on tarkoitus laittaa sitten toi autosta nykyisin oleva ATI Superdamper värinänvaimen, niin jossa on sitten moniurahihnalle se ulkokehä. Jos mä haluan laittaa sen ahtimen vielä pyörimään, niin se on välttämätön. Ja siinä on myöskin sitten triggeripyörä tuolle Kampiakselin asentotunnistimelle. Hyvä. Sellainen. Jatketaan taas seuraavassa osassa. Moikka!